Moikka! Tänään on vuorossa anti-haul, eli näytän mitä tavaroita nokkelen taas menemään. Mulla on ollut vähän kiireistä tässä viime aikoina ja nyt kun kiire on vähän hellittänyt, niin huomaan taas kuinka sotkusta meillä on kotona. Ja sehän johtuu ihan siitä, että on liikaa tavaraa. No toki pieni talo, mutta täytyy suhteuttaa tavaran määrä asunnon kokoon. Ja olen tästä jankuttanut jo monta vuotta, että on liikaa tavaraa aina sotkusta. Mut pikkuhiljaa. Eilen poika katsoo Rebelwerksin videon, jossa Aatu siivosi omaa hallia. Ja terkkuja maan Taivalkoskelle, jos siellä joku katselee videota. Mutta siitä hän sai idean ja siivosi oman huoneen ja vaihtojärjestystä. Ja siinä samalla minä siivosin tyttären huonetta, joka oli kaos taas kerran. Siellä on sleissileikit lattialla ja siellä Sleis-alueella on muun muassa hiekkaa ja kiviä ja sitten se tallialue aina kummasti leviää ja tyttären huonekin on nyt siivottu ja ainakin melkein se vähän pikaisesti tehtiin, mutta vielä pitäisi vähän jatkaa. Mutta sitten tuli tosiaan itsellekin taas se olo, että on täällä kyllä aina sotkusta. Niin mulla on yleensä aina jossain joku nyssäkkä, mikä on menossa tonne semmoiselle kirpparille, minne voi vaan viedä tavaraa. Eli lasten vanhoja vaatteita yleisesti ja sitten jotain muuta. Ja nyt on sitten tässä minulla jonkinlainen setti lähdössä pois. Mutta eikä näitä sen kun me ostettiin sitten, niin miksi mä ostan lisää tavaraa, en ymmärrä. Mutta mä oon kattonut näitä jo aika pitkään ja pojan kanssa oltiin Jyskissä eilen. Hänelle ostettiin, kun hänellä on semmonen avohyllykkö, niin pari laatikkoa, että saa sinne laitettua jotain tavaroita. Mä en oo nyt kattonut, mitä sinne meni, että jäikö sillä, kun sekin nakkasi tosi paljon kaikkea pois, että jäikö sillä nyt sitten sinne laatikoihin mitään laitettavaa, mutta haluaisin, että on niin siistimpi yleisilme, kun on tavarat ei ole kaikki siinä hyllyllä, vaan ne voi olla siellä laatikossa. Niin Jyskissä sitten mä oon jotenkin nyt ihastunut niihin Jyskin astioihin. Ja se värimaailma on siis semmoinen maanläheinen ja rauhallinen ja jotenkin mä tykkään. Mulla on nyt se kausi, että mä haluaisin kaikkea maanläheistä ja luonnollisia materiaaleja ja muuta. Ei mulla ole mitään, en ole tehnyt sen asian eteen mitään, mutta olen haaveillut. Niin ostettiin nyt sitten, kun ne oli tarjouksesta. Niin 2 kuppia €7,5. Ja ostettiin 2 settiä. Eli tämmöiset mukit. Ja näitä tosiaan 2. Ja tosiaan Jyskistä. Ja tosiaan Alessa. Niin mä en tiedä, mä nyt tykkään jotenkin tämmöisistä väreistä ja tästä, että tää on vähän niinku tämmönen matta tää alapuoli ja tää sitten tämmönen sileämpi tää yläpuoli. Joo, eli ostettiin 4 mukia. Ja tästä syystä, kun ostettiin, niin laitan nyt sitten pois. Eli mulla on ollut tämmöset. Mä oon saanut tän toisen siis hiihtokilpailusta palkintona. Olisinko mulla 8-vuotias tai jotain, en mä tiedä. Minkä ikäinen on ollut, mutta siis tosi pieni. Ja muistaakseni äitillä oli sitten
tämmönen toinen vai ostiko jotain, en muista, mutta sain sitten tämän toisen just äitiltä jollain tavalla. Ja mä muistan, että tää oli hirveän pitkän. Siis mä olin pienenä kilpaa joskus ala-asteikäisenä. Ja mulla oli palkintokaappi niille, kun aina oli isot tai pienet kisat, niin sai sen pokaalin, niin niitä oli sitten aika paljonkin. Niin mä muistan, että tää toinen kuppi oli semmoisessa jossain sellofaanissa tai jossain, siis monta vuotta siellä käyttämättömänä. Ja tää on siis Pentikin kuppi, tai kupit, ja ei tule käytettyä, joten nyt nämä lähtee. Toki tässä on nyt sitten vielä semmoinen homma, että lapsilta vähän niin kuin kysyin, että kun te joskus 10-20 vuoden päästä muutatte pois, niin haluatteko? Niin. Nää nyt sitten kuitenkin jää meille. Mä laitan ne tonne. Meillä on keittiössä semmoinen kulmakaappi, mikä on siis haastava ylipäänsä olla kulmakaappi, kun ne taimmaiset. Meilläkin on niinku semmoisia pullalautasia siellä takana, siellä nurkassa. Ja sen eessä on kuppeja. Et sä koskaan saa niitä lautasia sieltä. Niin siinä on 4 hyllyä. Niin se ylin on semmoinen, mitä ei koskaan käytetä. Et siellä on siellä on näitä muumimukeja, mitä ei raski käyttää, koska ne on missä jotain arvokkaita. Ihan hyvin voisin laittaa nekin pois. Ja sit mulla on jotain muumimukeja, jotka on talvimukeja, niin mä vaihtelen näin syksyllä, että mä otan ne talvimukit käyttöön ja kesällä on sitten nämä perusmuumimukit. Mutta mä voisin kyllä kaikista muumimukeista luopua. Mutta en nyt vissiinkään. Mä oon yrittänyt niitä välillä myyä, mutta sit niitä ei ostettu, niin oon antanut olla. Niin nämä 2 kuppia menee nyt sinne ylähyllyn viimeiseen nurkkaan vielä kuitenkin odottelemaan, mutta eipähän ole niin kuin siinä haitolla muuta käyttöä. Nämä lähtee nyt sinne. Sitten jokin aika sitten. Milloinhan me tyhjennettiin meidän mummin ja papan vanhaa asuntoa. Molemmat on nyt menehtynyt. Niin mä otin tämän kupin sieltä. Tällä on mulle vain tunnearvoa, mutta mä en jotenkin tykkää juoda tästä jostain syystä. Kun mä en juo. Tää on semmonen lasi mun mielestä, mistä pitäisi juoda mehua. Mä en juo mehua. Olisiko se siitä? No joka tapauksessa. Mä luulin, että näitä on 2, mutta mä en nyt löytänyt kuin 1. Ja tytär halusi tän, niin tää menee myös sinne yläkaappiin ottamaan. Jos tytär joskus muuttaa pois kotoa. En siis halua ja odota, että he muuttaisivat. Mutta siis luultavasti se päivä joskus tulee, että he muuttavat pois kotoa. Niin, mutta ei siis vielä. Tytär on 9V. Mutta mä oon sillä vähän järkevä. Olipa hieno los. Mä oon sillä vähän järkevä. Ei vaan silloin, kun itse muutin kotoa, mä olin 15V. Ja sit joltain sukulaisilta ja joltain haalittiin jotain keittiötarvikkeita, kun ei oikein ollut. Niin nyt mä itse on sitten vähän säästellyt tonne jotain. Ja esimerkiksi lasten nämä, kun he sai pienenä Pentikin, justiin nämä semmoiset aterin setit, missä on se lautanen, missä on sellaiset reunat, mistä lapsilla on helppo syödä. Niin ne esimerkiksi tuolla vielä on, kun mä voisin laittaa ne eteenpäin, mutta en laita, kun tiedän, että lapset voi sitten ottaa ne omaan ensikotiinsa. Tällaista. Että kyllähän sitä tavaraa kertyy, kun tässä 10 vuotta keräilee lapsille, että sitten kun he joskus muuttaa.
toivottavasti nyt sitten joskus muuttaa. Ei ole kiirettä. No niin, mennäänpä eteenpäin. Kuusamo puupalikka. Tää oli, mistäköhän me saatiin tää? Mä en nyt muista. Mutta tässä oli siis multaa ja männyn taimi. Ja se kasvoi pienesti, se puu, mutta sitten se sekä kuoli. Hyvin normaalia täällä taloudessa, että taimet kasvaa vähän ja sitten kuolee. Niin tää on nyt jäänyt tonne pyörimään, että sitä on pojahuoneessa, mutta hän nakkasi tän nyt pois, niin en mäkään tätä aio säästää. Niin tää voi mennä vaikka tuohon uuniin, mä poltan tän. Sitten mä jopa mietin, että olisiko tästä voinut. Mä oon nyt tehnyt, kun mä yleensä teen koruja poronsarvesta, niin nyt mä oon tehnyt muutamia kuksakoruja niin koivupahkasta. Ja mä en miettiä, että mitähän puuta tää on, mutta siis näyttää joltain liimapuulta. Niin en käytä. Niin mut joo. Ne pitäisi ehtiä laittaa verkkokauppaan ne puukorut. Pitäisi ehtiä tehdä paljon kaikenlaista, mutta ei. Kyllä ne kaikki aikana. Sitten mulla on täällä, onpa, miten se noin, hehkuu tämä enkeli täällä. Mulla on tulossa uusi puhelin. Mä en olisi halunnut sitä vaihtaa, mutta tää nykyinen, millä mä kuvaan, niin siihen ei enää pankki tähän appiin tuu päivityksiä. Miten se nyt sanotaan, että sen on herjää, että joo, käytä vaan, mutta ei tässä mitään suojausta ole, että varo vaan. Mutta tosi kiva käyttää. Tää on nyt DNA-myyjä katto, kun tää on ostettu aikanaan DNAn kautta, että 2018 tää on tullut markkinoille tää puhelin. Niin siitähän nyt sitten on. Mä oon aina ajatellut, että tää on 5 vuotta mulla ollut, mutta on tää nyt ainakin 6 tai 7. Milloin mä oon tän ostanut. Niin. Tää on ollut tosi hyvä puhelin. Tää oli Huawei P20 Pro ehkä. Mutta takakuori meni heti eka kuukauden aikana rikki. Ja nyt se sillä vähän pullottaa. Niin kuulemma ei ole oikein turvallista sekään, että se akku siellä. En mä usko, että se akku siellä on turvoksissa, vaan se tässä on semmoinen lasinen toi takaosa, niin se on alennut. niin. Joo, no niin. Tää ei meinaa siksi pysyä tuossakaan mun kameratelineessä, kun se on tämmönen toi takakuori. Niin, en tiedä paraneeko kuvalaatu. Tässä oli aikanaan niinku, markkinoiden paras, no en mä tiedä oliko se paras, mutta hyvälaatuinen kamera. Mutta nyt on vissiin tässä 7 vuodessa kameratkin kehittynyt. Mulle tulee Samsung, niin niissähän on kai ihan hyvä kamera. Ehkä mun enkeli ei sitten näin hehku. Ehkä se johtuu noista valoista. Mut siis joo, mulla on tämmönen enkeli. Ja tämä oli semmosessa lasipallossa. Olikohan se semmoinen, missä oli semmoisia hituisia, että sen käänsin, niin sitten laskeutui. Vai oliko tämä jopa tuo, sanon nyt toi, mistä kuuluu sitä musiikkia? Saattaa olla semmoinenkin. No joka tapauksessa siinä oli lasikupu ympärillä ja se meni rikki. Sitten mä olen tätä säästellyt. Kun jos tekisi jotain jouluasetelmia, niin tämän voisi sinne laittaa. Mutta minä olen huomannut, että minä en osaa tehdä mitään asetelmia, enkä osaa sisustaa, enkä osaa tehdä semmosia juttuja. Mulla on aivan selvä heikkous siinä. Niin mä nyt nakkaan tän pois.
ehkä joku muu osaa. En mä tiedä, kehtaanko mä viedä tätä sinne kirpparille. Ehkä. No, katsotaan. Joku muu voi ehkä tehdä enkeliasetelmia. Tai sitten ei. No niin. No, sit mulla on täällä tämmönen. Tää on siis opettajan joku tuntipäiväkirjajuttu. Ja mä ajattelin, että jos mä alan tekemään joskus jotain, mihin mä tarvin tämmöisiä sarakkeita ja rivejä ja päiväyksiä viikon ajalta, niin voin ottaa, mutta en mä tee semmoista koskaan varmaankaan. Niin mä nakkaan tän nyt pois. Sitten mulla on täällä lainajuttu. Eli tää on porukoilta lainassa. Tää on Sinuhe egyptiläinen. Ja muutamia kuukausia sitten ajattelin, että nyt on sellainen hetki, että tätä voi lukea, että jaksan keskittyä. Mutta sitten en ole jaksanut. Aloitin tän, mutta tämähän on siis ne, jotka on lukenut aika pitkäveteinen kirja ja kirjoitettu semmoisella erilaisella tyylillä kuin mitä nykykirjat. Niin mä en nyt kerta kaikkiaan jaksa. Niin tää lähtee nyt takaisin äitille ja iskelle. Joo, mä oon kerran lukenut tän aikaisemmin. Silloinkin meni monta kuukautta, että mä sain tän luettua. Kyllä se silloin ihan jossain vaiheessa vetää ehkä vähän niin kuin tarinan imuun, mutta aika heikosti. Täällä on näköjään kuviakin. Muutamia. Tai sitten vaan toi yksi kuva. Oli siellä joku. Nyt joo. Sitten täällä lopetti yksi paikallinen yritys ja he laittoi sitten tavaraa edullisesti eteenpäin. Ja mä kävin hakemaan sieltä tarhatulostimen, jota en ole vieläkään saanut toimimaan sillä, että se tulostaisi tai se muste on niin himmeää tai semmoista katkonaista, että pitäisi vissiin käyttää jossain korjautuksella. En uskalla laittaa semmoisia postipaketteja matkaan, jos se ei pysty se lukija lukemaan sitä viivakoodia. Ja samalla otin tämmöisen, tai ostin siis samalla halvalla hinnalla tämmöisen Dymon tarkitulostimen, tämmöisen mihin voi itse kirjoittaa tietokoneella vaikka osoitteen ja tää sitten tulostaa. Mutta mun tietokone ei suostunut tämän kanssa yhteistyöhön ja mulla ei ole tämmöiselle niin paljon tarvetta, että jos mä haluan lähettää postia, mä voin kirjoittaa ihan hyvin sen osoitteen käsin. Mulla ei niin paljon tule semmoista postia, mihin tarvitsisi tämmöistä. Niin, tää on nyt tossa pyörin jonkun aikaa ja nyt mä laitan tän pois. Mä sain tähän semmoisenkin toisen ton tarrarullan, niin mä voisin yrittää jonkun euron tästä saada. Eiköhän jollakin ole tietokone, mihin ton saa yhdistettyä. Sitten minulla on täällä muovinen juomapullo. Minä en pidä muovisista juomapulloista, koska vesi alkaa maistua siellä hyvin nopeasti pahalle ja lämpenee. Ja meillä on nyt kaikilla omat metalliset juomapullot. Tämän poika on saanut hippofutiksesta, missä kävi pienenä kesällä. Eli siinä lukee OP Kuusamo. Ja
tällainen. Pitää vielä varmistaa pojalta, että saan nakata, mutta aion kyllä niin hyvät puheet pitää, että se luultavasti tullaan nakkaamaan. Sitten täällä on toinen juomapullo. Tää on metallinen, mutta tästä meni hukkaan. Tuossa oli semmoinen tiiviste, pieni semmoinen kansi, niin se hävisi. Niin tää ei enää pidä. Tämä valskaa. Se olisi ollut muuten hyvä. Tässä oli tämmönen pilli. Imukuppi, ei pilliosa. Mutta tuolla on nyt reikä. Ja juomapullothan monesti on sitten repussa pyörimässä, niin ei onnistu. Ja kun meillä edelleen on kaikille jo muutkin juomapullot, niin ei tarvi tälle koittaa tehdä jotain. Yes, se lähtee. Sitten täällä on vaatteita. Tytär piti tätä paljon viime ja toissa talvena. Tää oli aika iso sille, kun se aloitti pitämään tätä. Tää on siis, tää on joku rukapyhän. Tämmönen lämmin fleece. Onko tää fleece? Tämmönen paita. Niin nyt se on pieni. Niin tämä lähtee. Sitten täällä on kello. Tämän kellon tarina on sellainen, että joskus saatiin tämä, todettiin, että aika kova ääninen. Tämä oli varastossa, mutta siellä on talvella kylmä, niin siitä aina se heitti toimimasta siellä. Sitten tässä joku aika sitten totesin, että toki tuossa seisoo tyhjän panttina varastossa. Mulla on siis siellä verstas, missä teen hommia, että ei tuossa ole hyötyä, vien sisälle. Ja tytär totesi, että hän haluaisi kellon huoneeseen. Laitettiin tää sinne ja se yhden yön sitä kesti kuunnella. Ja sitten sanoi, että äiti, tuo on vähän liian kova ääninen, niin vein sen pois. No sit siitä loppui patterit täällä sisällä. Ja totesin, kun se oli sitten tuossa meidän kodinhoitohuoneessa tikittämässä, niin mä totesin, että nyt mä vien tän pois. Semmoinen tarina. Sitten täällä on ulkohousut. Ei ole reikiä. Vähän jotain väriä täällä. Mutta ihan hyvät vielä. Mutta pienet. Sitten täällä on huppari. Pojalla on ollut ensin. Varmaan se serkkuilla ollut sitä ennen. Tytär käyttänyt muutaman kerran, niin nyt on pieni. Tai ei me noita edes kokeiltu nyt, mutta kun me siirrettiin tyttären vaatteet vaatekaapista vetolaatikostoon, testailen tämmöistä KonMari-tyyliä nyt, niin no ei mahtunut sinne. Ja koon puolesta noi on pieniä, mutta en tiedä, niin kun, nehän vaihtelee tosi paljon noi koot, että olisiko se oikeasti ollut pieni, mutta on vähän käytetty, niin ei ole ollut kovalla pidolla siis, niin laitan sen pois. Ja myöskin tämmönen. Tääkin on varmaan ollut aika monella suvun lapsella ennen kuin on tullut meille, mutta on vielä hyväkuntoinen. Ja tää on siis tämmöistä jotain lämmintä tämäkin. Niin
ennen kuin tässä tarvii tämmöisiä lämpövaatteita, niin. No, ja siis tämäkin on koon puolesta jo pieni, niin se lähtee. Kuten myös tämä fleece on pieni. Poika piti tätä paljon talvella yhteen väliin, mutta tytär ei ole paljon pitänyt ja nyt se on pieni. No sit täällä on tämmönen ihan, mikä menee sit lasinkeräykseen, eli Nescafe kulta, tämmönen pikakahvipurkki. Mä joskus on näitä säästänyt, kun sitten jos ostaa sen pussin, niin voi laittaa tähän. Mut nyt meillä on näitä tuolla pari muutakin purkkia. Niin, tää saa nyt mennä keräyksiin. Mihinkään tää kansi menee? Kun toi kansihan, kansimuovina. Kun yleensä tää kova muovi, niin ei saa tämmöistä kovaa muovia laittaa muovin keräykseen, mutta tän näköjään saa. Ei aina tiedä näistä muoveista. Me yksikin päivä katsottiin, kun vietiin muovia, kun yksi laittoi vanhoja, niin kaikkia semmoisia kolhoja. Ei edes taikinakolhoja, kun ne on vähän semmoista pehmeitä, vähän sitä semmoista oikein kovaa, että jos mulla on ainakin joskus ollut tupperwaren semmoisia vähän läpinäkyviä, niin ne halkeaa, jos ne kolahtaa, niin menee rikki. Semmoisia laitteja me katsottiin sinne, että ei noita kyllä saa laittaa. Ihmiset ajattelee, että muovi, niin se on muovia, niin kaikki muovi voi laittaa, että ei. Sitten täällä on tämmöiset housut, mitä on tytär pitänyt aika paljon hänelle ostettu uutena. Mut pienet. Ja tää paita oli tosi tykätty. Tää on ollut pitkään käytössä, mutta nyt sitten pieni Nikeen tämmönen huppari. Mietin jopa, että laitanko Vintediin, mutta sitten mä katsoin, että on tää vähän rispaantunut täältä, niin en sit jaksa palkkaa. Ja sitten tämmöiset housut, mitkä tuli serkulta, mutta tytär ei halunnut näitä käyttää. Oliko nämä vähän liian tiukat tuolta alhaalta tai jotain? Ja taiskohan ne olla jo vähän pienetkin. Tämmöisiä juttuja laittelen tällä kertaa pois ja kassilta talo vähän tyhjenee, mutta sitten sitä aina jostain tulee myös kyllä lisää, mutta semmoista se elämän kiertokulku on. Jotain lähtee ja jotain tulee. Okei, mutta nyt toivottelen sulle hyvää jatkoa. Nähdään ensi kerralla. Moi moi!